Tämä on Huomisen hallitustekijä. Keskustelemme hallitustyöstä ja sen tulevaisuudesta. Podcastin on tuottanut FutureBoard ry. Ensimmäisen kauden hosteina toimivat FutureBoardin jäsenet sekä Huomisen hallitustekijät Joni Simunaniemi ja Maria Sillanpää. Tällä kaudella perehdytään tulevaisuustietoisuuteen. Hallitustyö alkaa. Ja tänään me ollaan tosi iloisia, että me saadaan vieraaksi yrityskulttuurin asiantuntija Panu Luukka. Panulla on laaja kokemus HR-johtotehtävistä ja hän on auttanut monia organisaatioita navigoimaan muutoksen ja epävarmuuden keskellä kohti kestävämpää tulevaisuutta. Ja Panu tunnetaan myös Suomen ensimmäisen yrityskulttuuritoimisto Leidensaftin perustajana, ja Laidarit on sanoneet suomalaisen työelämän olevan rikki ja heidän missiona on korjata se. Panu on kirjoittanut myös 2 kirjaa, jotka käsittelevät yrityskulttuuria, johtamista ja tulevaisuuden työelämän haasteita. Ja tänään me keskustellaan erityisesti tästä Panun tuoreimmasta kirjasta Tulevaisuuskyvykäs organisaatio. Lämpimästi tervetuloa mukaan keskustelemaan, Panu. Kiitos. On oikein mukava olla teidän kanssanne täällä. Mennään ensimmäisen teemaan, joka on organisaatiot haasteiden edessä. Yritykset on kohdannut viime vuosina järisyttäviä... Menikö oikein? Aloitat helpolla. Joo, kun toi tulee nyt semmoinen melkoinen haaste. No niin, mennään siihen. Hyvä. No niin, joo. Eli yritykset ovat kohdanneet viime vuosina järjestävän isoja muutoksia, joita ovat olleet vauhdittamassa muun muassa koronapandemia, Ukrainan sota ja siihen liittyvä energiakriisi, inflaatio ja korkojen nousu. Pidemmän tähtäimen mittakaavassa myös megatrendit, kuten luonnon kantokyvyn mureneminen, vaikuttavat erityisesti nuorten sukupolvien suhtautumisen työelämään johtamista kohtaan. Samaan aikaan uudet tekoälyn liittyvät työkalut vaativat organisaatiolta nopeaa oppimista ja erityisesti vanhemman väestön voi olla haastavaa pysyä mukana kelkassa. Työmarkkinoilla nähdään nyt poikkeuksellisen paljon ikäsyrjintää, kun rekrytoijat pohtivat vieläkö kokeneempi porukkaan kykenevän siirtymään tekoälyaikakaudelle. Taantuman mukanaan tuomat säästötoimenpiteet muutosneuvotteluun eivät varmasti myöskään helpottaa yhtälöä. Ei siis eletä ihan helppoa aikaa työelämän johtamisen näkökulmasta. Millaisia neuvoja, Panu, antaisit johdolle ja hallitukselle näiden muutosten keskellä? Mä pelkäsin tota kysymystä. Kaikkein tärkeintähän... Tämä on siinä mielessä hyvä, että tämän jälkeen kun mä tähän vastaan, niin kaikki on helppoa. Kaikkein tärkeintä tässä ajattelussahan on olla kiinnostunut siitä tulevaisuudesta. Se, että se Jungerin Mikael on sanonut mun mielestä hyvin osuvasti, että maailma ei muutu enää koskaan niin hitaasti kuin se muuttuu tänään, joka tarkoittaa sitten taas organisaation näkökulmasta sitä, että ei ole niin kyse siitä, että pitääkö organisaation muuttua, vaan kyse on siitä, että miten, kuinka paljon ja millä tavalla. Että se tulevaisuus muuttuu. Se muuttuu yhtäkkiä. Tulevaisuus muuttuu hitaasti ja me voidaan lähteä ennakoimaan sitä ikään kuin muutosta, jos me niin kuin pysytään hereillä ja ollaan niin kuin varpaillaan sen kanssa ja ymmärretään, että se tapa, jolla me ollaan tähän asti toimittu, ei välttämättä enää toimi tänä iltana tai huomenna tai ensi viikolla tai seuraavalla strategiakaudella, niin suurin virhe meillä on ajatella se, että me osataan tämä ja että tämä on hallussa. Ja se, että tämä mun uusi kirjani Tulevaisuuskyvykäs organisaatio, niin se telee nimenomaan sitä, että miten me oikeasti hyväksee, että meidän pitää kyseenalaistaa omaa tekemistämme koko aika. Sitä täytyy tehdä systemaattisesti. Ja se ei voi olla se kyseenalaistus, ei voi olla sitä, että meidän johto järjestää semmoiset retriitit kerran vuodessa ja sitten siellä vähän kyseenalaistetaan toisiamme, vaan se ikään kuin se koko organisaatio täytyy saada miettimään sitä, että mihin tämä maailma on menossa, mihin meidän markkina on menossa, mitä meidän kilpailijat tekee, asiakkaat toivoo ja muutoin, niin jos me pidetään se agendalla, se tulevaisuus, jos me pidetään agendalla se meidän keskeneräisyys suhteessa siihen tulevaisuuteen, niin silloin meillä saattaa käydä hyvin. Jos me ollaan valmiit sit kuulemaan, mitä ne meidän ihmiset sanoo, jos me ollaan valmiit muuttamaan asioita ja tekemään asioita
sen kautta, että me nähdään, että meidän toiminnassa täytyy tapahtua muutos, että me ollaan relevantteja toimijoita tulevaisuudessa. Johtoryhmässä ehkä voidaan käydä tätä keskustelua, mutta kyllä ne hallitukset, joiden kanssa mä oon saanut tehdä töitä tai katsonut, niin kyllä niissä hallituksen kokouksissa katsotaan aika pitkälle sinne taaksepäin, että no mites meni viime kvartaali, mites meni viime kuu, kun pitäisi koko aika siis hallituksen, erityisesti hallituksen, katsoa sinne eteenpäin ja ohjata sitä organisaatioa katsomaan ja kertomaan, että missä tulevaisuudessa mennään ja miten me positioidutaan siihen. Mainitsit tuossa just, että nimenomaan pitää katsoa eteenpäin ja koittaa tunnistaa sieltä mahdollisia haasteita ja muutoksia, niin miten niiden yritysten kannattaisi tarkkailla sitä ympäristöä erilaisten signaalien etsimissä ja sitten varautumissa niihin vastaavanlaisiin muutoksiin työelämässä? Tämä on koettu nyt. Niin siis kaikkein tärkeintähän on niin kuin käydä niitä keskusteluja ja dialogia siellä, missä sen ikään kuin organisaation tekeminen on jollain tavalla niin kuin relevanttia. Että kyllä ne niin kuin asiakkaissa oleminen, asiakkaiden kanssa keskustelu tai miten, siis jos mietitään asiakkaat niin kuin laajasti, niin sinne meneminen ja sitten ihan oikeasti maailman seuraaminen on yleensä, niin se on ihan hyvä ohje. Et me niin kuin valitettavan monen organisaatio, mä sanon aina suomalaisen organisaation, koska niistä mulla on kokemusta, varmaan se on niin kuin ihan yleismaailmallinen on, että se sisäpeli ottaa liikaa aikaa, että me niin kuin siellä sisällä käydään niitä keskusteluja ja unohdetaan se asiakas. Mä olin eilen eräs tapaamisessa hienossa suomalaisessa organisaatiossa, jossa on huipputuotekehitystä ja huippukyvykkäitä insinöörejä, jotka keksii tuotteita koko aika ja ratkaisuja koko aika. Mutta he totesivat sen, että meidän suuri haaste on se, että me ei tiedetä, mitä toi oikeasti markkina haluaa. Että meidän insinöörit kyllä keksii ihan vain keksimisen ilosta, mutta ei ole kenelläkään tietoa, että on mitään kysyntää, niin minusta niin kuin kulminoituu hirveän helposti se, että jos ei ole oikeasti sitä syytä tai sitä tarvetta tiedossa, miksi meidän pitäisi haastaa meidän vallitsevaa palvelua, miksi meidän pitäisi keksiä joku uusi tapa tehdä asioita, niin jos me joudutaan sitä itse keksiä niin kuin omassa niin kuin kopissamme, niin se voi olla täysin epärelevantti. Meidän pitää mennä ulos, meidän pitää mennä kohti sitä asiakasta, meidän pitää mennä kohti sitä maailmaa, jossa ne muutokset tapahtuu, johon meidän niitä palveluita täytyy tarjota. Mutta kun se sisäinen hymistely on niin helppoa, ja me pystytään täyttämään päivämme Teams-palavereilla ja kaikella muulla niin kuin muka tärkeällä tekemisellä, niin sitten se unohtuu aina se niin kuin ulkomaailma. Ja jos niin kuin hallitus ei niin kuin aseta sitä tavoitteeksi, jos hallitus ei ohjaa ja kysy sitä, että miten me suhtaudutaan tähän muutokseen, miten me suhtaudutaan siihen muutokseen, jos meillä ei ole vielä sitä tietoa, mutta että miten me niin kuin pidetään yllä sitä semmoista ajattelua, että me ollaan niin kuin korvat, silmät ja kaikki kehon osat auki sitä niin kuin tulevaisuutta ja muutosta kohti, niin ei se, niin kuin, silloin me päädytään katsoa sitä sisäistä tekemistä, me päädytään niin kuin tekemään sitä samaa, mitä me ollaan aina tehty. Tekemään siihen inkrementaaleja muutoksia ja se niin kuin semmoinen jatkuvan parantamisen niin kuin logiikka, että me koko ajan niin kuin sitä vallitsevaa tekemistä pikkasen tehdään paremmaksi, niin sehän ei ole oikeasti semmoinen, niin kuin, sillä keksitä mitään uutta, pysytään hengissä. Ja sen takia tämä niin kuin mun kirjan otsikko on tulevaisuuskyvykäs eikä tulevaisuuskestävä organisaatio, koska mun niin kuin vituttaa semmoinen keskustelu siitä tulevaisuuskestävyydestä, että me selvitään tulevaisuudessa. Meillä on rakenne, jolla me selvitään tulevaisuudessa. Mutta eihän henki jääminen ole. Eihän se ole itseisarvosta, jos ei sillä ole mitään syytä. Miksi pysyy hengissä, jos ei sulla ole syytä elää? Niin monella organisaatiolla ne on siinä samassa tilanteessa. Me yritetään pysyä hengissä. Mutta me ei yritetä menestyä. Me ei uskalleta niin kuin ajatella sitä, että mikä on se, että me menestytään tulevaisuudessa, vaan pyritään nyt maksamaan palkkaa ensi kuussa.
sen takia me ollaan täällä Suomessa niin kuin tässä tilanteessa, missä me ollaan, ja katsotaan, kun muut kansakunnat vetää tuolla niin kuin oikealta ja vasemmalta ohi. Ja meistä on tullut nearshore niin kuin toimintaa niin kuin IT-puolella. Et meitä saadaan tällä hetkellä niin kuin halpaa koodaamista, kun muualla ne pystyy tuottaa lisäarvoa sille. Mutta sen takia, kun meille riittää se hengissä pysyminen. Se kuulostaa siltä, että se tulevaisuus kestävä, niin siinä asetetaan rimaa aika matalalle, että tulevaisuuskyvykkässä kumminkin asetetaan paljon korkeammalle se rima, että millä tasolla pyritään olemaan. Se on just näin. Ja kun meidän Suomessa riittää se, me oikeasti lähdettiin nyt jääkiekon MM-kisoihin kokeilemaan, mihin tällä päästään. Ja olympialaisissa niin haetaan kokemusta. Pistesijat olisi ihan kiva, mutta kun ei niitä tullut, niin saatiin saatana kokemusta. Se on vähän liian syvällä riman matalalle asettaminen ehkä Suomessa. Onko noissa hallituksissa, missä olet ollut, niin paljonko niissä on käyty semmoista keskustelua tavallaan aina kokouksissa, että on vaikka pyydetty haastattelemaan jotakin asiakasta ja sitten on pyydetty kertomaan, että mitä siellä asiakas kertoo, minkälaisia keskusteluja kävitte. Viittasi sillä tuohon, että kun pyritään hakemaan ja kuuntelemaan sitä asiakaskenttää, niin onko tämmöisiä ollut mitään menetelmiä, mihin olet törmännyt? Siis kyllähän toi on niin kuin vähän karrikoitu, kun sanotaan, että valtaosa hallituksista käyttää niin kuin liikaa aikaa siihen niin kuin taaksepäin katsomiseen. En mä tiedä, onko se karrikoitu, mutta sanotaan näin, että se on karrikoitu. Niin kyllähän sitä niin kuin hallitukset, joissa mulla on ollut ilo olla mukana, ja hallitukset, joiden kanssa mä oon tehnyt sit konsulttina työtä ja tällaisena, niin kyllä siellä niin kuin siellä on paljon tehdään niitä hankkeita, joissa me lähdetään niin kuin selvittämään sitä, että mitä se on ja mitä asiakas olisi mieltä ja miltä tämä meidän niin kuin asiakkaiden odotukset tässä tulevaisuudessa näyttää. Mutta se suurin ongelma siinä on just se, että ne on aina hankkeita niin kuin organisaatiossa. Ja totta kai niin kuin hallitus tekee hanketyöskentelyä pitkälti, mutta se, että onko meistä se tulevaisuuskyvykkyys ja organisaation kulttuurissa vai tehdäänkö me sitäkin hankkeena? Että miten me saadaan se siihen kulttuuriin, että me jatkuvasti, jokainen työntekijä jatkuvasti miettii ja on antennit auki, että hei, kilpailijat teki tommosen liikkeen, oletteko tietoisia, miten me voidaan vastata siihen. Nyt kun mä oon käynyt asiakkaalla, niin kun käyn 3 kertaa päivässä asiakkaalla, niin ne toivookin tämmöistä lisäpalvelua, tai ne hoidetaan näin. Niin mitkä on ne meidän rakenteet siinä kulttuurissa, että niiden, vaikka otetaan nyt niin kuin asentajien tehtävät, jotka kohtaa niitä asiakkaita, niin miten ne raportoisi siitä? Vai onko se vaan silleen, että se jää hänen tietoisuuteensa ja sitten johtoryhmä ja hallitus tekee tulevaisuushankkeen, johon hankitaan kalliit konsultit tekemään asiakashaastatteluja, kun siellä niin kun se kaikki tieto on siellä organisaatiossa jo, mutta kun meillä ei ole kulttuuria, joka niin kuin toisi sen tiedon niin kuin kaikkien käsiteltäväksi ja ymmärrettäväksi, ja johto kuuntelisi sitä, että voisiko ne meidän asentajat oikeasti olla se suuri niin kuin tiedonlähde. Että me tehdään hankkeita kyllä, mutta miten me saadaan se sinne kulttuuriin, ja se on semmoinen mun mielestä se ratkaiseva juttu, koska sitten ne hankkeet, voidaan tehdä kerran vuodessa. Valitettavan monessa organisaatiossa meillä on joku strategiahanke, joka tehdään joka 3. vuosi, ja silloin käydään kysymässä, mitä asiakkaat haluaa. Silloin haastatellaan tulevaisuusasiantuntijoita, ja silloin luetaan vähän uutta kirjallisuutta, jotta me voidaan sitten tehdä tämmöinen ajassa kiinni oleva strategia, mutta silloin kun se sitten julkaistaan jo työntekijöille, niin se on jo niin kuin vanha siinä kohdassa. Tuo kuulostaa mun mielestä hyvältä työkalulta siihen, kun aina tämmöisessä niin sanotussa ideaalihallitusmallissa on se, että hallitus saa operatiivisesta toiminnasta enemmänkin tietoa vaan sen toimitusjohtajan kautta, mutta kun pitäisi nimenomaan osata tarkastella sitä toimitusjohtajan toimintaa, valvoa myös siellä kentällä, että miten ne asiat oikeasti toteutuu, niin mun mielestä tuossa on hyvä idea siinä, että voitaisiin luoda tämmöinen kulttuuri, että saataisiin sieltä kentältä tietoa siitä asiakkaan toiminnasta ja toiveesta ja sitä kautta tuoda nimenomaan sinne hallituksellekin sitä viestiä paremmin, että miten ne asiat oikeasti on. Mä mietin, nyt kun ollaan jonkun aikaa möngitty tässä niin kuin talouden taantumassa, niin onko nyt niin kuin erityisen vaikeaa saada tämmöistä ekstraa
ekstra panostusta henkilöstöltä. Et tosi monen organisaation kanssa, kun on jutellut, niin joka paikassa on vähän ehkä se luottamuspula ja usko tulevaan on ollut koetuksella ja mennään muutosneuvotteluista toiseen. Niin miten tämmöisessä ajanhetkessä pystyy siihen kulttuuriin ylipäätään vaikuttamaan? No siis mä uskoisin siinä, että niin kuin tämmöisessä hetkessä, niin kuin, siis tässä tapahtuu just se niin kuin, semmoinen, kulttuurissa tapahtuu semmoisia liikkeitä johdon toimesta, joka niin kuin ajaa ja haastaa tätä tulevaisuuskyvykkyyttä. Vähän niin kuin Marjassa sanoit, että toi johto rupeaa niin kuin menee semmoiseen sotamoodiin, jossa tehdään se tilannehuone ja sitten sinne tilannehuoneeseen on tiukka accessi vaan tällä niin kuin ydinporukalla, jotka sitten miettii siellä sitä ratkaisua, koska nyt on niin kiire ja nyt ollaan niin kovassa niin kuin paineessa, nyt pitää saada nopeasti ratkaisuja, niin sitten se ikään kuin pienennetään se porukka, joka tekee niitä päätöksiä. Jolloin sitten taas vastakkainasettelu työntekijöiden ja johdon ja sen työntekijöiden ja organisaation välillä lisääntyy, koska sitten taas sieltä tulee sieltä tilannehuoneesta, sieltä war roomista tulee se viesti, että nyt tehdään niin kuin tehokkuusleikkureita ja kustannussäästöjä, ja se tarkoittaa muutosneuvotteluja. Sen sijaan, että me tässä hetkessä ruvettaisiin kysymään ihmisiltä, sanottaisiin, että me ollaan kusessa. Voi sanoa toisinkin sanoen, tai että tilanne näyttää haastavalta. Meillä on niin kuin markkinaosuus pienenee, hinnat niin kuin leikkaantuu ja kaikki muu, niin mietitäänkö yhdessä kaikki, että miten me voitaisiin ratkaista. Mietitään yhdessä sitä, että miten me voidaan niin kuin saada lisää asiakkaita. Mietitään lisää sitä, että miten me voidaan saada yhdessä sitä, että miten me saataisiin parempi hinta meidän palveluista, meidän tuotteista. Mietitään yhdessä sitä, että miten me voidaan tehdä asioita tehokkaammin. Mietitään yhdessä sitä, että onko joitain kuluja, joista me voidaan nyt tässä hetkessä luopua. Versus se, että me mietitään siellä war roomissa niin kuin 5 pukuäijää keskenään sitten, mikä tämän ratkaisee. Ja silloin, kun me kysytään ja otetaan ne ihmiset mukaan tässä kohtaa, niin se on kuulkaa jännä juttu, että kun ihmisiä pyytää mukaan ja sanoo, että hei, te olette osa niin kuin tätä ratkaisua, ettekä osa ongelmaa, niin ne saattaa voimaantua siitä ja ne saattaa jopa lähteä mukaan ja ne saattaa jopa tuottaa sieltä niitä ideoita. Sieltä tulee varmaan tosi paljon ihan tyhmiäkin ideoita. Ihan varmasti tulee silleen, että hei, ostetaan halvempaa vessapaperia. No se voi olla ihan hyväkin idea, sen tulee yleensä johdolta kyllä, mutta sieltä voi tulla semmoisia, mutta kun ihmiset osallistetaan, kun niitä kysytään ja sanotaan, että teillä saattaa olla se ratkaisu, teillä saattaa olla se viisaus ja me saatetaan olla jopa kiinnostuneet siitä. Ja sitten kun me saadaan niitä ideoita, niin me kuunnellaan niitä, perustellaan, että toi on hyvä idea, lähdetään kehittämään eteenpäin, toi on huono idea, ei tehdä tätä, koska bla bla bla, sille ei saada sitä toivottua säästöä tai sitten se synnyttää kustannuksia jossain muualla tai mikä ikinä onkaan. Niin kun ne ihmiset kokee sitä osallisuutta, niin ne rupeaa kokea omistajuutta. Ja sitten kun meillä on sitä omistajuutta tähän asiaan ja tähän tilanteeseen ja tähän yritykseen, niin me ruvetaan tekemään ihan eri tavalla sitä duunia versus, että meidät laitetaan niin kuin objekteiksi. Että odotetaan nyt sitä, mitä ne siellä viisaudessaan taas päättää. Ja sitten kun se on riittävän kaukana, siinä on se disconnect, niin sitten lähtökohtaisesti meillä on tapana myös vastustaa sitä sieltä tulevaa niin kuin päätöstä, koska ei mulla ole osallisuutta, ei ne ole kysynyt meistä, nähdään vaan niitä ikään kuin virheitä siinä ajattelussa pääsyn mukaan siihen ja se toimintamalli on sellainen, että se ei niin kuin kannusta minua innostumaan tästä. Niin eli lisätään sitä luottamusta läpinäkyvyydellä. Niin, kyllä. Ja aidosti niin kuin ollaan kiinnostuneita ja ajatellaan sitä, että siellä on suurta viisautta niissä ihmisissä, jotka oikeasti tekee sitä duunia, niissä ihmisissä, jotka kohtaa asiakkaita, niissä ihmisissä, jotka kehittää niitä meidän palveluita. Tästä on hyvä aasinsilta mun mielestä tuohon, kun nyt lähiaikoina etätyö on kuitenkin tullut uudeksi niin sanotuksi normiksi, mitä siirryttiin pandemian aikana pääsääntöisesti monessa paikkaa tekemään.
mutta mitä hyötyjä ja haittaa yritykselle tästä etätyöstä on? Ennen covidia mä puhuin paljon siitä, että organisaatioille, että antakaa ihmisten tehdä töitä sieltä ja silloin, kun se on heidän mielestään viisasta. Sitä käytiin tosi paljon sitä keskustelua siitä, että miksi te ette anna tehdä töitä välillä kotoa käsin. Miksei ne voi olla joskus viikon mökillä tekemässä töitä, jos heidän työnsä niin kuin se mahdollista. Usein siinä selitys oli se, että ei me tiedetä, mitä ne tekee, ja kun se luottohenkilö kerran on ollut haravoimassa keskellä päivää siellä niin kuin pihallaan lehtiä, niin mitä ne muut tekee, niin siellä oli usein se epäluottamus siellä takana, vaikka sitä verhottiin moneen eri tarinaan. Mä puhuin tosi paljon ja kannustin organisaatioita lisäämään ja mahdollistamaan etätyön tekemisen. Sitten tuli COVID. Yhtä 50% Suomen työväestöstä pystyi tekemään töitä kotoa käsin, ja me selvittiin. Ne työtehtävät tuli tehtyä ja maailma ei hajonnut ja muuta. Mä haluan tässä kohtaa, niin kauan kuin mä muistan, mä haluan painottaa sitä, että on tosi, tämä on tosi pelottavaa, kun tämä ikään kuin etätyökeskustelu on niin laajasti niin kuin tässä työelämädiskurssissa, ja meidän täytyy muistaa, että se koskee vain 50% suomalaisesta työvoimasta. On tosi paljon ihmisiä, joilla on mahdollisuus tehdä etätöitä. Että se magnituudi, jonka tämä keskustelu saa, niin se on vähän liian iso, koska sitten se vähän niin kuin jättää tietyt työt, tietynlaiset tekemiset ja tietyt ihmiset sen keskustelun ulkopuolelle, mutta puhutaan tästä niin kuin asiantuntijatyöstä, jota voidaan lähtökohtaisesti tehdä ajasta paikasta riippumatta. No niin, sitten tuli COVID ja ihmiset ajettiin himaa. Ja nyt me tiedetään, että tietyt työtehtävät tulee tehtyä. Edelleen on olemassa tiettyjä töitä, jotka on parempi tehdä rauhassa ja kotona. Jos on kauhea lumimyräkkä, niin ei ole mitään järkeä kaikkien lähteä samaan aikaan vetää länsiväylälle tuonne kesärenkailla väärään aikaan ja muutoin. Että on paljon asioita, jotka on edelleen. Mä olen edelleen etätyön ja tämmöisen ikään kuin joustavan työn ajan ja työpaikan tekemisen kannalla. Mutta kun se työ on hirveän paljon muutakin kuin täskien tekemistä, täskien suorittamista, tiettyjen pienten pilkottujen työtehtävien tekemistä. Työ on paljon yhteisöllistä tekemistä, yhteisöllistä olemista. Työssä käymisessä ja työpaikalla käymisessä tapahtuu paljon semmoisia asioita, joita ei pysty tässä niin kuin meidänkin podcast olisi pikkasen vuorovaikutteisempi ja eläväisempi, jos me oltaisiin kaikki samassa tilassa, eikä nyt sattuneesta syystä jouduta tekemään sitä näin niin siinä on niin paljon sellaisia asioita, jotka jää puuttumaan siitä työn tekemisestä, jos Maria on nyt kotona, mä oon täällä autotallissa ja Joni on sitten ainoana siellä studiossa, niin jos me ei kohdata ihmisiä, niin siitä jää tosi paljon puuttumaan semmoista asiaa, joka tulee sen niin kuin taskien suorittamisen päälle. Ihan niin kuin siis työn tekemisen kannalta. Me ihmiset koteloidutaan tällä hetkellä koteihin liikaa. Meidät pakotettiin jäämään koteihin. Sitten kun me jäätiin sinne, niin me ei osata lähteä sieltä pois. Mun mielestä tämä nykyinen malli, jossa ihmiset tekee niin paljon töitä kotoa kuin tällä hetkellä tehdään, niin musta se on 3 tason tragedia. Se on tragedia yksilötasolla, se on tragedia yrityksen tasolla, se on tragedia yhteiskunnan tasolla. Että tämä ei voi johtaa hyvää. Edelleen tämä ei tarkoita sitä, että on pakko mennä joka päivä toimistolle ja on pakko olla siellä 8 ja saa lähteä vasta kun tehtaan pilli viheltää 16.00. Eli sitä työtä pitää pyrkiä tekemään joustavasti, mutta mun mielestä olisi äärimmäisen tärkeää, niin kuin monestakin eri syystä, jota yritin tuossa äsken valottaa, niin että me kohdattaisiin ihmisiä oikeasti kolmiulotteisin fyysisinä olentoina siellä mentäisiin sinne ja vietettäisiin siellä aikaa, kohdattaisiin ihmisiä ei järjestetyissä kohtaamisissa siellä kahviautomaatilla. Ennen palaverin alkua pystytään vaihtaa kuulumisia, voidaan jäädä neukkariin juttelemaan jostain asiasta, joka
niin kuin innostettaisiin puhua sen niin kuin palavereen, juotaisiin kahveja yhdessä ja lähdettäisiin lounaalle yhteensä. Me ollaan sosiaalisia eläimiä, me kaivataan sitä yhteisöä ja yhdessä olemista ja muita ihmisiä. Niin mä oon tosi niin kuin huolestunut tästä tilanteesta, että me ikään kuin jäädään koteihin. Ja tuo on varmasti semmoinenkin, että kun jotkut yritykset päättää, että ne lähtee yrityskulttuuria muotoilemalla erottautumaan muista, niin se on varmasti hyvin vaikea lähteä sanottamaan sinne työntekijöille tätä, että me halutaan, että tuutte enemmän tänne työpaikalle. Koska itsekin joitakin yrityksiä tiedän, joilla on semmoinen kulttuuri, että ne työskentelee paljon yhdessä toimistolla, vaikka heillä olisi mahdollista tehdä etänä, kun ne haluaa mennä sinne toimistolle. Ja mun mielestä se on juurikin tämä syy, että siellä tulee näitä erilaisia kohtaamisia, ja se mun mielestä näkyy aika paljon siinä heidän työn jäljessä. Miten Ja näille ihmisten hyvinvoinnissa. Joo, kyllä, nimenomaan. Ja miten näille yrityksen päättäjille, hallitukselle ja ylipäätänsä minkälaisia työkaluja heillä voisi olla siihen, että he pystyisivät sanottamaan niille työntekijöille paremmin sitä, että me halutaan, että te tuutte tänne työpaikalle, kuin se, että ne vaan käskisivät, että nyt 2 päivänä viikossa ollaan toimistolla. Ja se ei oikein toimi. Niin, mutta sähän sanoit just tuossa kysymyksessä oli jo se ratkaisu. Sanotetaan se syy, miksi. Eihän siihen mitään muut ole. Mutta kun valitettavan moni organisaatio, niin kun, niillä ei ole sitä miksi tai sitä syytä koskaan niiden sääntömääräysten takana. Ja silloin se narratiivi menee siellä työntekijäpuolelle siihen, että aha, meihin ei luoteta. Että ne haluaa valvoa meitä, ne haluaa seuraa meitä, ne ei usko siihen, että me tehdään töitä siellä kotona. Mutta kun me kerrotaan se, että me halutaan sitä yhteisöllisyyttä, me nähdään nämä ja nämä asiat on hyötyjä, joita me organisaationa saadaan, joita tiimit hyötyy siitä, joita yksilöt hyötyy siitä, niin kun me nähtäisiin se vaiva niiden perusteiden selittämiseen, niin se on se suurin juttu. Mä olen käyttänyt omissa valmennuksissani Supercellia pitkään esimerkkinä siinä, että kun mulla oli mahdollisuus tavata Paanasen Ilkka, mahdollisuus tavata tuli sillä, että mä painostin häntä tapaamaan, ja sitten kysyi, että miten mä pääsen susta eroon, niin mä sanoin, että annat mulle 45 minuuttia aikaa, niin hän käytti sen kortin sitten, niin kysyin sitä, että kun vaikuttaa, siis tämä oli ennen covidia, että kun ulkoapäin katsoo, niin Supercell vaikuttaa firmat, jos ei ole mitään sääntöjä, että onko teillä mitään sääntöjä, niin hän sanoi, että joo, että meillä on sääntö, että kaikki tulee toimistolle 9-15 välisenä aikaa. Sitten mä sanoin, että miksi, että sä luota sun työntekijöihin, ja Ilkka, kutsu häntä Ilkaksi yhden tapaamisen perusteella, olla jo sinun kaupat tehty, niin Ilkka sanoi, että ei, että hän luottaa omiin työntekijöihinsä enemmän kuin yksikään toinen toimitusjohtaja maailmassa. Mutta kun heidän tehtävänään, kun Supercellin tehtävänä on tehdä maailman parhaita pelejä, sellaisia pelejä, joita pelataan sukupolvesta toiseen, jos nyt vähän voidaan niin kuin panna tuommoista superlatiivia tuohon. Heidän tehtävänä on tehdä niitä maailman parhaita pelejä. Ja kun he tietää sen, että maailman parhaat pelit ei synny yksinäisyydestä, eikä mitkään ideat ei synny yksinäisyydestä. Sitä, että Panu miettii täällä varastossa autotallissaan, että mikä olisi se paras tapa muuttaa suomalainen työelämä, niin ei tule täällä. Eikä se synny semmoisissa kohtaamisissa, joita me tehdään näin, että yksi on mökillä laiturinnokas, toinen kahvilas, kolmas Oodi-kirjastossa ja 4 istuu sitten yksin toimistolla Teamsissa. Kun sä et pysty rakentamaan sellaista luottamuksellista suhdetta, jossa sä uskaltaisit, näiden välineiden kautta ei rakenneta aina kakosti sellaista suhdetta, jossa mä uskaltaisin tulla niin kuin keskeneräisen idean kanssa esiin. Näissä tällaisissa kanssakäymisissä ei rakenneta sellaista suhdetta, joissa Maria uskaltaisi sanoa mulle, että Panu, toi sun ideassa on ihan kiva pilkku, mutta siitä saisi vielä paremmin. Vaan me mennään tosi pinnallisella tasolla. Jolloin kun me rakennetaan ja kohdataan siellä toimistoille ja kun me niin kuin tutustutaan toisiimme ja vietetään aikaa näiden palaverien välissä niin kuin yhdessä ja ollaan ja jutellaan ja vitsaillaan ja avataan vähän sitä, että oliko nyt illalla vaikea saada unta, kun harmitti Suomen tappio Itävallalle jääkiekossa tai mikä ikinä se syy onkaan, mikä sitten mietityttää, niin silloin me rakennetaan semmoisia luottamuksellisempia suhteita, jotka oikeasti avaa niitä ihmisiä semmoisiin kohtaamisiin, joissa syntyy jotain muuta.
Niin tämä oli niin kuin heidän niin kuin selityksensä sen 9-15 toimistolla olemisen takana. Ja kun sä kuuntelet ton, niin kuin, eihän siihen voi sanoa muuta kuin, että kuulostaa ihan fiksulta ja kyllä mä tuun sinne. Ja nyt tässä COVID-ajassa on se paha, kun ihminenhän vastustaa muutosta. Ihminen vastustaa muutosta ja ihminen muuttuu vasta, kun sen on pakko. Niin nyt kun meidät on ajettu sinne kotiin, niin toimistolle tuleminenhan on muutos. Jolloin se ainoa asia, jonka mä toimistolle menemisestä muistan, on se, että mun pitää mennä puoli tuntia bussilla sinne. Ja sehän on tosi pitkä aika. Mun pitää laittaa oikeasti silitetyt housut jalkaan ja mun pitää kampaa tukka, kun mä en voi sanoa, että kamera on rikki, että sen takia mulla ei ole kameran päällä. Että sen kauheasti vaivaa. Että sä muistat vaan sen vaivan. Ja mun ehdotus olikin silloin, kun covidista niin tai covid loppui, että kaikki ihmiset pitäisi pakottaa 6 viikoksi tulee toimistolle joka päivä. Ja se syy, miksi mä haluaisin ne pakottaa tulee sinne sen hetken on, niin ne muistaisi sen energian ja ne muistaisi sen hyödyn ja miten siistiä sinne toimistolle oli mennä, kun siellä oli muita ihmisiä. Niiden kanssa heiteltiin läppää ja naurettiin ja käytiin kahvilla ja siinä sivussa yhtäkkiä saatiinkin se idea, millä me saadaan kairattua se yksi asiakas kotiin ja ratkaistiin se yksi ongelma, jonka ratkaisemiseen muuten meidän pitää järjestää 3 Teams-palaveria niin kuin täällä ja yrittää sitten, että no nyt mulla on innovatiivinen hetki niin kuin tässä Teamsissa miettiä sitä, että kun me muistettaisiin ne hyödyt ja se miten makeeta se on olla muiden ihmisten ympäröimänä ja saada niistä sitä energiaa ja voimaa, niin mä olisin ollut ihan varma, että se 6 viikon jälkeen niin 80% suomalaisista tulisi ilolla sinne toimistoon. Joo, ja kyllä se yhdessä asioiden käsittely siellä toimistolla antaa myös semmoisia mittasuhteita mahdollisille ongelmille tai muille, että ne ei välttämättä ole niin isoja, kun niistä yhdessä naureskellaan siellä, että paljon helpompi päästä niistä ylitse. Näkyykö sukupolvien välillä ero, että miten nuoremmat versus vahvemmat suhtautuu tulevaisuuteen? Onko sillä nuoremmat vaativampia kuin vanhemmat vai? Mä oon lähtökohtaisesti kategorisointeja vastaan. Mä uskon vahvasti niin kuin siihen, että meidän pitäisi mennä niin kuin yksilöiden kautta. On tosi niin kuin trendikästä sanoa, että nuoret vaativat työelämältä eri asioita kuin vanhat. Varmasti työelämään tulevat vaativat eri asioita työelämältään kuin 3 vuoden sisään eläköityvät ihmiset. Se on fakta, siis silleen. Mutta kuvaako nämä sukupolvet tai saadaanko me niin kuin kategorisoitua ja sanottua jotain tollaisia niin kuin totuuksia, niin se on toinen asia. Totta kai jos sä oot 18-vuotias ja sulla on oletettavasti 80 vuotta tulevaisuutta edessä, versus sä oot tämmöinen 55-vuotias, jolla on 10-20 vuotta, niin se aika tulevaisuudelle on ehkä, että mun tulevaisuus on niin kuin 5 vuoden päässä, joka on relevantti, että silloin mä oon ehkä vielä hengissä, mutta sitten kun mä katson mun tytärtäni Peppi, joka täyttää 18 kohta, niin hän joutuu miettimään tulevaisuutta vielä pidemmällä aikavälillä, niin varmaan siis tämmöisiä niin kuin loogisten ajattelun kautta me pystytään niin kuin näkemään erilaisuuksia, mutta mun mielestä se isompi on siinä, että tämä maailma on muuttunut. Maailma on muuttunut ja me kaikki sukupolvet niin kuin eletään enemmän tai vähemmän siinä muutoksessa ja me ollaan muututtu. Itse kun mietin sitä niin kuin isäni 50-vuotis syntymäpäiviä, joissa puku päällä niin kuin tuotiin standardeja ja kukka-asetelmia ja kilistettiin ja mietin omia syntymäpäiviä, niin 50-vuotis syntymäpäivä, josta ei ole hirveän kauan aikaa, niin se on niin kuin erilainen. Me ollaan niin kuin, ei voida sanoa kategorisesti mun mielestä, eikä kannata lähteä siihen, että nuoret on erilaisia kuin vanhemmat sukupolvet. Maailma on muuttunut. Ja ikään kuin maailma on erilainen 2024 kuin oli 1984. Ja se maailman muutos, niin se menee läpi niin kuin meidän kaikkien sukupolvien. Ja se niin kuin tarinallinen niin kuin kiva narratiivi siitä, että nuoret tulee työelämään, niin niille arvot on paljon vahvempia. Ne haluaa työlle merkitystä, niin siitä saa kivoja
tarinoita ja lehtijuttuja. Mutta sitten jos otetaan tutkittua dataa, mä oon kehittänyt tämmöisen SIGNI-nimisen työntekijäymmärryskyselyn, jossa selvitetään sitä, mikä ihmisillä on merkityksellistä työssä ja työn niin kuin motivoitumisen ja työhyvinvoinnin näkökannalta. Ja jos me otetaan sieltä se data esiin, että mitä niin kuin alle 25-vuotiaat haluaa työelämältä, mitä he kokee merkityksellisenä, ja sitten jos me verrataan sitä 55-vuotiaiden asioihin, joita he kokee merkityksellisenä, niin aika jännää, että sieltä 55-vuotiaille ihmisille nousee arvomaailma, siellä nousee merkityksellisyys työssä vahvemmin esiin kuin nämä nuorilla. Nuorilla tärkeää on urakehitysmahdollisuudet, työyhteisö, hyvä työyhteisö, se yhteishenki, hyvä esihenkilö, joka niin kuin mahdollistaa niin kuin tasa-arvoisen kokemuksen ja yhtymisen. Asiat, jotka oikeasti katsottuna menee lähemmäksi sitä sun omaa napaa. Mutta sitten nämä ihmiset, jotka on tehneet pitkän työuran, jolla alkaa olla jo viimeinen asuntovelan, niin kuin asuntolainan maksupäivämäärä lähempänä, niin he pystyvät jo miettimään jotain muutakin sen ikään kuin itsensä ulkopuolella. Data. Ja meillä on siis vuosittain, ollaan saatu yli, mun mielestä viimeisimmät SIGNI niin kuin luvut viime vuodelta alettu about 40 000 suomalaista työikäistä, eli 1,5% suomalaisesta työvoimasta, niin se on silleen aika kattava. Että se ei perustu se niin kuin mun väite siitä, että nuoret voi puhua, että nämä on mulle merkityksellisiä, mutta sitten kun oikeasti niin kuin siinä arjessa lähdetään miettimään, että mitkä asiat sit ohjaa sitä sun työssä hyvinvointia ja sitoutumista työpaikkaan, niin ei ne sitten olekaan ne asiat, mitkä monet tutkijat nostavat esiin ja tämmöisenä niin kuin sukupolvinarratiivina tuovat esiin. Et totta kai tahti tehdä asioita on muuttunut tässä maailmassa. Me voidaan olettaa, että nuoret on adaptoituneet siihen, kun se on heidän ikään kuin, he ovat kasvaneet siihen maailmaan, mutta kyllä me vanhatkin ollaan muututtu huonon keskittymiskyvyn omaaviksi, digitaalisiin välineisiin addiktoituneiksi, lyhytjänteisiksi, nopeaa dopamiinia haluaviksi, niin kuin miksikin. Hallitustyö seis. Hei Maria, kerros mulle, että mikä FUBO on ja anna mulle 3 syytä, että miksi mun kannattaa hakea tänne jäseneksi. FutureBoard on tämmöinen nuorten hallitustekijöiden alle 40-vuotiaiden vertaisoppimisen yhteisö. Täällä opitaan toisiltamme siitä hallitustyöstä ja täällä on tämmöinen rento meininki ja vahva auttamisen kulttuuri. Lue lisää FUBOn sivulta ja hae mukaan. Hallitustyö jatkuu. Hypätään seuraavaan aiheeseen. Keskustellaan siitä, että mitä mahdollisuuksia hallituksen on tukea sen tulevaisuuskyvykkään organisaation rakentumista. Sä tuot tuossa sun uudessa kirjassa esille paljon erilaisia esimerkkejä siitä, miten eri tavoin yritykset on rakentaneet sitä tulevaisuuskyvykkyyttä. Jos perutetaan vielä sinne asti, että pohditaan, että minkälaisia piirteitä tulevaisuuskyvykkäältä organisaatiolta oikein löytyy. Joo. Jos mä tuosta kirjasta sen verran sanon, että se on, mä paljastan sen kaikille, että se on niinku, sen nimi on ANSA. Eli tulevaisuuskyvykkyyshän saattaa monen mielessä olla se, että siellä opetetaan käyttää ChatGPT:tä ja Copilottia ja hyödyntää tekoälyä ja digitalisaatiota ja kaikkea muuta, että siellä se tulevaisuuskyvykkyys löytyy, mutta mun väitteen mukaan se tulevaisuuskyvykkyys kaikissa organisaatioissa löytyy ihmisistä ja kulttuurista. Eli tämä tulevaisuuskyvykkyys on kulttuuri- ja johtamiskirja ja siitä, että miten me johdetaan ja miten me saadaan meidän työntekijöistä se kaikkein paras irti. Jolloin, nyt mä vastaan Maria sun kysymykseen, tulevaisuuskyvykkään organisaatio, mä löysin siihen niin kuin, mä 4 ominaispiirteistä. Niitä on oikeasti 5, nyt kun mä kohta ne luettelen.
niputan sen viimeiset kaksi niin kuin yhteen, koska ne on niin vahvasti linkeissä toisiinsa. Mun mielestä tulevaisuuskyvykkyys lähtee tällaisista teemoista, että tulevaisuuskyvykäs organisaatio on inhimillinen. Se näkee ihmiset yksilöinä, se kohtaa ihmiset yksilöinä, se on kiinnostunut yksilöistä ja semmoisen kokemuksen, jossa se ihminen kokee olevansa merkityksellinen osa sitä organisaatiota. Toinen ominaispiirre on luottamus. Organisaatio rakentaa vahvan molemminpuolisen luottamuksen, eli työntekijät osoittaa luottavansa johtoon, ja sitten taas, tai sanotaan tämä toisinpäin, että organisaatio ensiksi osoittaa luottavansa työntekijöihin, ja sen jälkeen työntekijät osoittavat luottavansa johtoon. Ja sitten siinä on se kolmas ulottuvuus, kolmas dimensio vielä, että siellä on ikään kuin se luottamus organisaation systeeminä, että tämä toimii hyvin. Ja se luottamus on organisaation polttoaine ja liima. Ilman sitä luottamusta organisaatiolla ei oikeasti ole mitään. Koska sen luottamuksen kautta me mahdollistetaan psykologinen turvallisuus. Luottamuksen kautta me luotetaan, että tässä ikään täällä ei pelata pelejä, jolloin sitten taas se palautuu taas siihen inhimillisyyteen, että tuun kohdatuksi ja asiat on tehty tasa-arvoisesti ja muuta. Sitten kolmas ominaispiirre tulevaisuuskyvykkäässä organisaatiossa on rohkeus. Ja se on rohkeutta toimia, rohkeutta sanoa, rohkeutta haastaa ja rohkeutta tulla haastetuksi ja kyseenalaistetuksi. Ja sehän on, niin kuin jo tuossa aloitettiin, niin se on todella keskeistä. Ja se tietyllä tavalla se edellyttää sitä inhimillisyyden ja luottamuksen kokemusta, että susta voi tulla rohkea. Mutta se ilman sitä, että me uskalletaan toimia eri tavalla kuin aikaisemmin, niin meillä ei ole sit edellytyksiä tulevaisuuskyvykkyyteen. Mun mielestä niin kun mä lähdin purkaa sitä rohkeutta tuossa kirjassa, niin mä käytin tämmöisen Rollo May-nimisen psykologin niin kun ajatusmaailmaa siitä, että hän on kuvannut mun mielestä hirveän hyvin sen, että kun hirveän usein rohkeuden vastakohdaksi mietitään pelkuruus. Että se on niin kun, ei se ole sen vastakohta. Pelkuruus on rohkeuden puutetta. Rohkeuden vastakohta on automaattinen mukautuminen, eli se, että me tehdään niin kuin aina ennenkin. Me ei kyseenalaisteta, me vaan tehdään niin kuin aina ennenkin, jolloin se ei ole kauhean rohkea. Ja sillä pysyy hengissä, mutta niin kuin todettiin, niin jos ei ole mitään syytä pysyä hengissä, niin miksi pysyy? Ja sitten se 4/5 ominaisuus on tavoitteellisuus ja tarkoituksellisuus. Organisaatiolla täytyy olla tavoite, sen täytyy olla menossa johonkin suuntaan, koska tämä palaa taas siihen, että onko minulla syytä selviytyä. Jos ei ole mitään suuntaa, niin ei ole liikettä. Ja sitten sen tavoitteellisuuden ja suunta, ja että me halutaan tavoitella, me halutaan saavuttaa jotain, ja jokainen organisaatio määrittää sen tavoitteensa sitten niin kuin omista lähtökohdista. Jokainen organisaatio määrittää, mitä menestys mulle tarkoittaa. Että se ei ole, niin kuin, ei ole olemassa absoluuttista menestystä, vaan organisaatio määrittää sen, mitä se menestys on, ja meidän pitää sanoa se ääneen, miten se on, jolloin me voidaan kulkea sitä kohti. Ja sitten se tarkoituksellisuus tässä on ikään kuin sen tavoitteellisen tarinan tekemisen syvempi merkitys. Mä en puhu merkityksellisestä työstä, enkä työn merkityksestä, koska musta se on sellainen, joka niin kuin, se ulkoistaa, monet ihmiset ulkoistaa itsensä siitä narratiivista hirveän helposti, koska se merkityksellinen työ tai työn merkityksellisyys tuntuu siltä, että mun pitää niin kuin keksiä lääke, jolla COVID loppuu, tai mun pitää poistaa nälänhätä tai jotain. Että sä ajatellaan, että se on jotain isompaa, mutta sitten kun me puhutaan tarkoituksesta, että mikä on sun työn tarkoitus, mikä on sun tekemisen työtehtävien tarkoitus, niin musta se tarkoitus määrittyy hyvin siitä, että mun tekemisellä on vaikutusta itseni ulkopuolella. Jolloin kaikella kaikessa organisaatiossa pitää olla se tarkoitus, että ethän sä tee organisaatiossa tekoja, jotka vaikuttaa vaan sun itsensä. Ne tavalla tai toisella vaikuttaa niin kuin sun ulkopuolelle. Ja pääsääntöisesti mä väitän, että kaikissa yrityksissä ja organisaatioissa tehtävä tämmöinen tarkoituksellinen työ, joka vaikuttaa sun itsesi ulkopuolelle, niin se johtaa johonkin hyvään. On varmaan organisaatioita, se, että nyt lisätään vapettamista, niin ei välttämättä
ole sit isossa kuvassa niin kuin se kauhean tarkoituksellinen ja hyvän lisääminen, mutta niin kuin valtaosa organisaatioissa tehtävästä tekemisestä johtaa hyvään, jolloin sä pystyt löytämään sille sun tekemiselle semmoisen innostavan syyn. Niin nämä ominaispiirteet, kun organisaatiossa on, niin silloin sillä on edellytyksiä tulevaisuuskyvykkääksi organisaatioon. Ostan noi kaikki ja edelleen mä ajattelen, että tässä haastavassa markkinatilanteessa, missä on nyt jo pidempään kynnetty, niin toi luottamus on kaikista vaikein ja kriittisin. Ja oletetaan, että me ollaan nyt kuunneltu sun neuvoa siellä johtoryhmässä, että me ollaan vaikeassa taloudellisessa tilanteessa ja me ollaan otettu se henkilöstön mukaan pohtimaan, että miten me päästään täältä ylös. Ja ollaan tehty kaikki parhaamme, mutta silti me joudutaan muutosneuvotteluihin. On lomautuksia, ehkä irtisanomisia. Ja sitten kun me tullaan sieltä takaisin, niin mitä tämmöisen vaikean tilanteen jälkeen, niin miten sitä luottamusta lähdetään parantamaan, että jos ihmiset ajattelee, että hei, nyt kävi näin, milloin tulee taas uudelleen, onko mulla työpaikkaa 3 kuukauden päästä tai vuoden päästä, millä mä maksan mun asuntolainan, niin mitä neuvoja tämmöisessä tilanteessa? Et musta tuntuu, että jos me mennään vähän tämmöisessä alavireessä, niin on kauhean vaikeaa miettiä sinne pidemmälle tulevaisuuteen. Se on just näin, etenkin jos ei siellä ole sitä tarkoitusta, jos ei siellä ole sitä tavoitetta. Niin kuin, tämä tietyllä tavalla niin kuin YT-neuvottelujen tai muutosneuvottelut, mä oon vanhan liiton mies, niin mä vielä puhun niistä muutosneuvottelujen järjestäminen tietyssä ajanhetkessä on hirveän paljon helpompaa, kun kaikki tekee niin. Ja sitten tulee vähän sellainen ikään kuin, se ei niin kuin haasta johtoa riittävästi miettimään, että onko se niin kuin se ratkaisu. Ja vaikka me oltaisiin tehty monia asioita oikein, ja vaikka me oltaisiin tosiaan osallistettu ihmisiä miettimään, että miten me tästä selvitään, niin varmasti monessa organisaatiossa niin kuin joudutaan tekemään sitä ikäviä niin kuin päätöksiä ja ikäviä prosesseja sen takia, että kun kaikki ei ole aina omissa käsissä siinä hetkessä, kun se tulee. Kun Venäjä hyökkää raukkamaisesti Ukrainaan ja se vaikuttaa materiaalin saatavuuteen, se vaikuttaa hintoihin, se vaikuttaa energian kustannuksiin. Että se kestää aikaa ennen kuin pystytään adaptoitumaan ja sopeutumaan siihen, niin jotta me voidaan niin kuin miettiä sitä, että mitä me tehdään 5 vuoden kuluttua, niin meidän pitää ensiksi selviytyä tästä vuodesta. Niin silloin meidän täytyy tehdä toimenpiteitä, mutta silloin jos me tehdään ne toimenpiteet taas niin kuin avoimesti, jos me tehdään nämä toimenpiteet siten, että me niin kuin Small Giant Gamesin toimitusjohtaja Jose tässä Great Place to Work Instituutin podcastissa mun mielestä just sanoi todella hienosti ja tärkeästi sen, että se luottamuksen niin kuin yksi mittari on se, että tuleeko työntekijöille yllätyksiä. Että jos meillä ei tule yllätyksiä, jos me ollaan avoimesti puhuttu sitä, että miltä markkinatilanne näyttää, mitä toimenpiteitä me ollaan tehty, ollaan kysytty teiltä neuvoa, apua ja otettu ne ja kuultu ja tehty niitä, mutta siitä huolimatta me joudutaan semmoiseen tilanteeseen, että jotta me voidaan säästää 150 työpaikkaa, niin meidän pitää luopua 20 ihmisestä. Niin jos se tulee siten, että se ikään kuin on loogisesti pääteltävissä ja ymmärrettävissä ja on sanottu, että jos mikään muu ei auta, niin sitten meidän on pakko tehdä tämmöisiä toimenpiteitä. Ja sitten kun me tehdään ne ihmisiä kunnioittain, se ikään kuin muutosneuvottelut, me otetaan ihmiset mukaan, jatketaan sitä avointa dialogia ja sitten tehdään päätökset siten, että ne on niin kuin perusteltavissa, että miksi päädyimme tähän määrään ja miksi juuri tälle osastolle sattui niin kuin näitä irtisanomisia, niin me pystytään vahvistamaan jopa. Vaikein aikoina me pystytään vahvistamaan sitä luottamusta. Ja sen luottamuksen ytimessähän on se, että me yhdistetään puheet ja teot. Että me tehdään se, mitä me sanotaan. Eikä vaan sanota ja sitten jätetä tekemättä. Niin oikeasti kun me tehdään nämä asiat oikein, ja kun me tiedetään se, että jos muutosneuvottelut on ensimmäinen asia, mikä me otetaan niin kuin työkalupakista. Jos se on aina se eka, että säästetään niin kuin työntekijöiden niin kuin lompakosta yrityksen,
niin se ei rakenna luottamusta. Mutta jos me tehdään kaikki toimenpiteet, jotka on mahdollista tehdä, ja sitten me tehdään muutosneuvottelut tai tehdään kipeitä ratkaisuja, ja kun me ollaan perusteltu koko ajan, käyty avoimesti sitä vuorovaikutusta, dialogia, että mitä me tehdään, miksi me tehdään, mitkä on ne vaihtoehdot, ja sitten me tehdään sen niin kuin järkevästi, niin tämä tämmöinen prosessi ja hanke voi jopa vahvistaa sitä luottamusta. Jos me tehdään se huonosti, niin sittenhän me tiedetään, mikä se vaihtoehto siinä on. Mutta kun lähtökohta on siinä, että ne muutosneuvottelutkin voidaan tehdä hyvin. Me osallistuttiin historiasta. Mä olin aikoinaan Satama Interactiven henkilöstöjohtajana ja me jouduttiin tekemään muutosneuvottelut. Samana päivänä, kun me julkaistiin uutinen YT:iden aloittamisesta, niin me kerrottiin, että me tullaan osallistumaan Great Place to Work-instituutin Suomen parhaat työpaikat tutkimukseen. Ja me uskotaan, että me voidaan menestyä siinä tutkimuksessa siitä huolimatta, että me tehdään nämä muutosneuvottelut. Mutta se ei ollut se juttu, se menestys ei ollut siinä juttu, vaan me sanottiin, että me halutaan pitkällä aikavälillä rakentaa tästä Suomen paras työpaikka. Ja me tilivelvollistetaan itseämme toimimaan oikein sillä, että me osallistutaan siihen tutkimukseen tänä vuonna, vaikka meillä olisi hyvä syy siirtää sitä. Tai olisi niin semmoinen hyväksyttävä syy siirtää se eteenpäin. Me tehtiin todella paljon töitä sen niin kuin YT:iden aikana. Me haettiin ulkoistuksilla, löydettiin ihmisille työpaikkoja, tehtiin management buyoutteja tietyissä osastoissa, jotka ei ollut relevantteja. Tehtiin tosi paljon duunia siinä ja me päädyttiin sitten Suomen 12 työpaikaksi sinä vuonna. Et se ikään kuin, ne voidaan tehdä niin monella tavalla, mutta se lähtökohta ei aina tarvitse olla se, että se aiheuttaa niin kuin kipu. Tai totta kai se aiheuttaa kipua, mä en sitä sano. Mutta että se ikään kuin olisi niin kuin lopun alku. Tai että se luottamus menisi rikki siinä. Se menee rikki, jos se tulee ihmisille yllätyksen. Se menee rikki siinä, jos me tehdään niin kuin täysin mielivaltaisia niin kuin ratkaisuja, eikä olla valmiit dialogiin, eikä perustelemaan päätöksiä, eikä haeta muita vaihtoehtoja. Just näin. Nyt kun ollaan täällä Futureboardin podcastissa, niin siirrytään vielä syvemmin siihen niin kuin hallituksen näkökulmaan. Miten sä näet, että minkälaisia vaikutusmahdollisuuksia hallituksesta käsin on siihen tulevaisuuskyvykkään organisaation rakentumiseen ja sen luottamuksen rakentumiseen, vai onko se auttamatta jollain tavalla etäällä? Tämä on hallitustyö on, sen suurin haaste on löytää se niin kuin oikea ikään kuin tapa olla riittävän lähellä, mutta pysyy riittävän kaukana. Se on mun mielestä hallituksen, niin kuin, se on se suurin haaste, että kuinka niin kuin vahvasti me ollaan siinä niin kuin organisaation arjessa läsnä tai ollaan olematta läsnä. Kuinka paljon me käytetään toimitusjohtajaa vain ikään kuin meidän nukkenamme ja pyritään niin kuin vaikuttaa siihen tekemiseen. Kuinka paljon me omalla tekemisellämme ikään kuin edes mentaalisella tasolla sidotaan, tai toimitusjohtaja kokee, että hänen käsiään sidotaan tai ohjataan, tai hänelle ei anneta autonomia. Minusta se on se kaikkein isoin niin kuin haaste hallitustyössä. Koska hallituksen pitää auttaa, tukea ja tietyllä tavalla ohjata sitä johtoryhmää. Siinä on se rooli. Sitä ei voi niin kuin unohtaa. Mutta se, että miten me ikään kuin, miten me pystytään sopimaan siitä työnjaosta siten, että se mahdollistaa, kun se johto on kuitenkin valittu, heillä pitäisi olla niin kuin 100% mandaatti toimia siinä arjessa. Ja hallituksen yksi keskeinen tehtävä on nimittää ja erottaa toimitusjohtaja, jolloin niin kuin sitä valtaa pitää niin kuin käyttää hyvin ja viisaasti. Sinne pitää nimittää se toimitusjohtaja, johon sitten päätetään luottaa. Ja sitten kun me
nimitetään se toimitusjohtaja, niin sitten meidän täytyy antaa hänelle se ikään kuin autonomia tehdä niitä asioita, joita toimitusjohtajan rooliin kuuluu. Ja sitten se toimitusjohtajan roolin määrittely, niin se täytyy tietenkin käydä toimitusjohtajan kanssa hyvin selkeästi, mitkä on niitä. Se niin kuin sen toimitusjohtajan ja hallituksen välisen roolin määrittelyyn, niin siihen ei voi koskaan käyttää niin kuin liikaa energiaa. Voi käyttää, totta kai siihen voit sitä hinkata niin kuin loputtomasti, mutta siis sille ikään kuin ymmärrätte, mitä tarkoitan, että se on kaikkein tärkein keskustelu. Ja sitten sen jälkeen, kun me ollaan päätetty, että tämä on se työnjako, niin sen jälkeen siinä täytyy pitäytyä. Mutta tärkeintä on, että se toimitusjohtaja on kuitenkin valittu sinne johtamaan sitä operatiivista ja strategista tasoa siinä arjessa. Hänellä täytyy olla se toimiva. Se, että me saadaan sillä ikään kuin hallituksen agendalla, me pystytään johtamaan tulevaisuuskyvykkyyttä. Hallituksen agendalla, mitä asioita sieltä käsitellään, paljon niitä käsitellään niissä kokouksissa, ja ketkä otetaan mukaan siihen käsittelyyn, niin sillä me pystytään määrittämään tosi paljon sitä ikään kuin sen organisaation, sitä tulevaisuuskyvykkyyttä. Onko siellä, mitä me puhutaan tulevaisuudesta? Kuinka paljon meidän agendalla puhutaan tulevaisuudesta? Ketkä siitä tulevaisuudesta puhuu? Millä tavalla siitä puhutaan? Onko kulttuuri millään tavalla niin kuin agendalle ja tilivelvollistetaanko me millään tavalla sitä toimivaa johtoa niin kuin pitämään siinä omassa tekemisessään kulttuurifokuksessa, niin sen agendan kautta me ohjataan sen organisaation ajattelu ja niitä painopisteitä. Jos meillä on hallituksen kokouksissa, 4 tunnin hallituksen kokouksissa 3,5 tuntia puhutaan viime kuukauden tai kvartaalin luvuista, niin se määrittää sitä, mitä organisaatiolta odotetaan. Vai katsotaanko me siellä omistajan tahdon toteutumista, joka toivottavasti on jonnekin tulevaisuuteen niin kuin tähtäävää. Puhutaanko me strategisten hankkeiden etenemisestä ja siitä, että onko ne edelleen relevantteja, kysytäänkö me, että miten te olette varmistaneet, että 2 vuotta sitten tehty strategiset valinnat on edelleen relevantteja, vai tuijotetaanko me vaan niitä KPI:tä, jotka silloin 2 vuotta sitten ollaan 5-vuotiskaudelle niin kuin laitettu, että ollaanko niin kuin menossa suuntaan, niin se agenda määrittää sen. Ja totta kai ne keskustelut, että tuleeko se toimitusjohtaja sinne kuuntelee suurta viisautta, vai tuleeko se toimitusjohtaja hallituksen kokouksiin sillä tunteella, että häntä autetaan, hän tuetaan tässä onnistumisessa. Hyvä. Agenda edellä. Tajunnan virtaista. Mutta se on. Se, mitä sun kalenterissa on, se toimitusjohtajan työtä, kun arvioidaan, kun me mietitään, kun tehtiin aikoinaan, silloin kun oli vielä Leidenschaftissa töissä, tehtiin kulttuuriselvityksiä, niin kyllä sen toimitusjohtajan kalenteriin katsomalla niin kun sä näet sen, että mikä hänelle on tärkeää. Kun hän sanoi, että mä oon täällä ihmisiä varten, sitten katsot sen kalenteriin, mistä ei löydy kuin asiakastapaamisia ja keskusteluja talousjohtajan kanssa, niin kysytään, että missä ne ihmiset on. Just näin. Agenda määrittää sen, mitä se hallitustyö pystyy antamaan ja miten se ohjaa sen organisaation toimimista tekemään. No entä sitten, miten hallituksen kannattaisi mittaroida sen organisaation tulevaisuuskyvykkyyttä ja sen toimintaa? Mistä me tiedetään esimerkiksi, että ollaanko me tänään tulevaisuuskyvykkäämpiä kuin me oltiin vaikka vuosi sitten? Se olisi hirveän hieno, kun sille olisi mittarit. Mä en tiedä, kuinka monessa organisaatiossa oikeasti on johtoryhmä tai hallitustasolla käyty faktinen keskustelu siitä, että mitä menestys meille tarkoittaa. Miten me määritellään menestys? Me hirveän helposti mennään sinne lyömään niitä KPI:tä ja kaikkia muita, niin meidän pitäisi lähteä siitä, että mikä on meille se menestys.
Ja tulevaisuuskyvykkyyshän, aivan kuten kulttuuri, niin sen tehtävänähän on mahdollistaa sen organisaation määrittämä menestys, jolloin sieltä menestyksestä käsin, siteestä käsin, meidän pitäisi miettiä, että mitkä on ne asiat, jotka eniten vaikuttaa siihen, että se pystyy toteutumaan. Niin on vaikea sanoa semmoisia niin kuin yleismaailmallisia universaaleja niin kuin tai tapoja mitata. Että se on niin aina sit siinä kontekstissa ja yrityksen tilanteeseen niin kuin riippuen niin kuin määriteltävä, koska ne vaihtelee niin paljon. Mut se, että jos meidän mittarointiväli tai mittarit, joista me puhutaan, on kvartaali ja rullaava 12 kuukautta, niin silloin tulevaisuuskyvykkyys ei ole niin kuin agenda. Tämä tuntuu hassulta. Mä oon just sanonut noin tunti sitten, kun aloitettiin tätä tarinointia, että maailma ei muutu enää koskaan niin hitaasti kuin se muuttuu tänään, että onko mitään järkeä tehdä yli 6 kuukauden suunnitelmia tai yli 12 kuukauden suunnitelmia, tai Panu, että visio 2030, niin eihän siinä ole mitään järkeä, koska ei me tiedetä, mitä se maailma näyttää. Ei tiedetäkään, ei eksaktisti, ei faktisesti, mutta meillä pitää olla uskallusta sanoa ja arvata joku, niin kuin, miltä se voisi näyttää. Jos meillä on mitään näkemystä siitä, miltä maailma voisi näyttää, tai sitten mitään näkemystä siitä meidän niin kuin, roolista tai meidän paikasta siellä tulevaisuudessa, niin on se, kuulkaa, aikamoista harhailua se arjen niin kuin, tekeminen. Meidän rohkeasti ottaa kantaa siihen, että mitä kohti me mennään, mikä me halutaan, että me ollaan, mistä meidät tunnetaan, miten me mitataan sitä menestystä. Ja sieltähän niitä sitten lähdetään laskemaan, mutta meidän siinä niin kuin sen niin kuin hallituksen ja johtoryhmän on ymmärtää, ja nyt kulttuuri-ihminen täältä sanoo, että me ei voida ohittaa sitä ihmistä missään kohtaa. Jos me ohjata ihmistä ja saada se ihminen toimimaan se organisaation tavoitteiden mukaan, jos me halutaan se ihminen, että hän tuo taitonsa lisäksi myös tahdon sen organisaation käyttöön, niin se työkalu, jolla me pystytään sitä ihmistä ikään kuin ohjaamaan, tekemään niitä oikeita asioita oikealla tavalla, niin se työkalu on kulttuuri. Ja jos meidän niin kuin hallituksessa ei puhuta siitä, että miten me rakennetaan semmoinen kulttuuri, joka mahdollistaa sen organisaation menestyksen. Jos emme puhuta hallitustasolla millään tavalla sellaisista mittareista, jotka liittyy siihen, että miten meidän ihmiset voi, miten me nähdään, että ne on sitoutuneita, niin silloin me ei johdeta tulevaisuuskyvykkyyttä. Koska, mä toistan, se organisaation tulevaisuuskyvykkyys on sen ihmisissä ja kulttuurissa. Koska ne ihmiset tekee. Ei ole yhtään toimialaa, ei ole yhtään yritystä, jos ihmisillä ei olisi väliä. Ja jos ne ihmiset ei ole sen yrityksen hallituksen agendalla millään tavalla, niin miten ne sitten päätyisi sinne johtoryhmän agendaan? Tämä oli niin hyvin kiteytetty, että tähän kohtaan on hyvä alkaa paketoimaan tätä jaksoa. Mutta meillä on sulle yllätysosio, koska Visio 2030 mainittu ja että pitää uskaltaa arvata, niin nyt pääset arvaamaan ja ennustamaan. Eli katsomaan sinne kristallipalloon. Joni kertoo lisää. Joo, eli meillä on tämmöinen kristallipallo-osio, ja mä esitän sulle 3 tämmöistä kyllä-ei-kysymystä hallitustyön ja tulevaisuuteen liittyen. Ja ensimmäinen kysymys on tämmöinen, että vuoteen 2030 mennessä yli puolet nykyistä ammateista on muuttunut tunnistamattomaksi teknologisen kehityksen myötä. Kyllä vai ei? Ei. Kysymys 2. Työntekijöiden mental health tukiohjelmista tulee pakollisia kaikille suurille yrityksille seuraavan 5 vuoden aikana. Niin mä saan vastata vaan kyllä vai ei? Joo, kyllä vai ei? Ei.
Pitäisi, mutta ei tuu. Joo, saa tavata totta kai. Projektijohtaminen ja tiimityöskentelytaidot korvaavat perinteisen hierarkkisen johtamisen organisaatioissa seuraavan 10 vuoden aikana. Kyllä. Mutta toi ei tarkoita sitä, että joku tämmöinen puhdas itseohjautuvuustarina tai joku sellainen siinä tiilmaisessa maailmassa, niin kuin, että siitä tulisi totta. Mä uskon edelleen ikään kuin ihmiset, valtaosa organisaatiosta tulee vielä 10 vuoden kuluttua olemaan hierarkkisia rakenteeltaan, mutta se, että miten se arki ohjautuu ja miten siellä arjessa tehdään töitä, niin tämä tämmöinen projektimainen ja tiimimalli tulee olemaan niin kuin silloin valtavirtaa. Mutta silti se ikään kuin organisaation suunta ja tavoite ja tietyt asiat niin kuin rakentuu kuitenkin ja tulee sieltä niin kuin hierarkkisesti. Mutta se arki tulee toimimaan ton kautta. Kiitos hyvistä Jo 5 vastauksista. vuodessa. Joo. Kiitos Panu. Ennen kuin lopetetaan, niin haluatko vielä antaa viimeisen vinkin kuulijoille siitä, että millä eväillä nyt lähdetään kohti tulevaisuuskyvykkäämpää organisaatiota? Joo, siis tämä mun kirjani, pitää tuotesijoittelua. Mistä mä sanon? Tämä on peilikuvana. Noin. Hyvä. Kirjan lähtökohta on siis se, että palataan perusasioihin. Se on tosi hölmö kirja niin kuin lukee siinä mielessä, että se on täynnä, se on pelkkää itsestäänselvyyttä ja tuntuu, että miksi kukaan on kirjoittanut kirjan itsestäänselvyyksistä, mutta itsestäänselvyydet ei tarkoita sitä, että se on käytäntö. Että me ymmärretään noin niin kuin hyvin helposti ja kaikki niistä pystyy nyökyttelemään, mutta kun se ei riitä, että me nyökytellään sen kirjan ääressä, vaan niistä täytyy tehdä totta siellä arjessa. Niin palataan perusasioihin siihen, että mennään ihmisiä kohti, osoitetaan kiinnostusta, ollaan läsnä ja tehdään ne asiat, mitä päätetään, niin se lähtee näistä asioista. Hyvin piettuin, mutta niin tärkeä. Hyvin kiteytetty. Iso kiitos Panu sulle vielä mielenkiintoisesta keskustelusta. Kiva, kun olit vieraana. Kiitos, että sain olla. Oli mukavaa. No hei, otetaan Joni vielä vähän jälkipuintia tästä Panun jaksosta. Millaisia ajatuksia tämä keskustelu herätti ja mitä sä ehkä nappaisit tästä Panun sanomasta mukaan siihen sun omaan hallitustyöskentelyyn? No mun mielestä tuo Panun kirja oli muutenkin, se oli tosi hyvä niistä perusasioista ja niiden kertaamisesta ja muistuttamisesta, niin mä ottaisin mukaan ihan tuo, että muistaa ne perusasiat, palataan niihin ja ennen kaikkea tuo sanoittamisen merkitys. Hyvä sanoittaa asiat ja ajatukset konkreettisemmin ääneen. Todennäköisesti ne onnistuu paremmin. Mitäs sulla tuli mieleen? No siis mä tykkäsin siitä, että keskustelu oli jotenkin tosi konkreettista ja tosi rehellistä. Nyt kun hyvin monessa organisaatiossa eletään aika vaikeita aikoja, niin se, että me pohdittaisiin tuolla johtoryhmissä ja hallituksissa, että miten me olemme enemmän tulevaisuuskyvykkäitä, kun pitäisi pystyä selviämään tästä viikosta ja tästä kuukaudesta, niin mä tykkäsin siitä, että me saatiin oikeasti tosi konkreettisia vinkkejä, että miten luovitaan tämmöisinä haastavina aikoina eteenpäin ja millä tasolla sitä tulevaisuuskeskustelua on hyvä nostaa tämmöisissäkin hetkissä esiin. Hyvä nosto. Mennäänkö kohti seuraavaa jaksoa ja viikonloppuun? Mennään kohti seuraavaa jaksoa. Kiitos Joni. Kiitos Mari. Hallitustyö päättyy. Menkää takaisin töihin.